Sankariniemellä on juuri päättynyt kolmosen ottelu PK-37-JoPS. Pallokerho korjasi 3-0 voitolla pisteet. PK on Juuso Heinonen, mitä mieltä ottelusta? Ihan hyvä peli. Että vähän oli niin kuin ajateltiinkin, että hallitaan peliä paljon ja tulee olemaan paljon pallossa niin kuin oltiinkin, mutta eka ajaksella varsinkin aika paljon kierrettiin sitä palloa alakerrassa. Ei oikein löytynyt niitä välejä sieltä keskellä, minne olisi saanut sinne vastustajan muodon sisään pelattua. Mutta sekin vähän parani sitten toisella jaksolla, ehkä vastustaja vähän väsyykin siinä. Ja onneksi saatiin kuitenkin tarvittavat maalit tehtyä, niin homma oli sitä myötä siellä. Hyvä peli. Kyllä, ehkä hieman nihkeyttä oli pitkin peliä. Pallo ei oikein kulkenut pelaajalta niin kuin normaalisti, mutta maalit taas vapautta. Kyllä joo, tosi nihkeä kenttä oli, hirmu kitka kentän pinnassa, sai laittaa kyllä voimansyöttöä. Sekin pikkusen vaikeutti, mutta hyvin raarattiin kuitenkin. Mitenkäs topparipeli Kauppisen Antin kanssa tänään kulki? No hyvin kulki, että paranee koko ajan. Tuossa on saanut itse pelata kummankin Ruotsin ja Antin kanssa, kun on herrat jossain poissa, niin on ihan hyvin. Ehkä paras peli nyt tähän asti oli Antin kanssa meidän yhteistyö, että ei siinä mitään se isompaa ongelmia ollut. Kyllä, kyllä. Viikon päästä perjantaina sarja jatkuu Pieksämäellä. Kyllä. Millä mielellä sinne? Hyvillä mielin. Vissiin pitäisi olla vähän saman tyylinen peli tulossa kuin nyt, että hallitaan peliä. Pitää vaan pikkusen ehkä pystyä paremmin vielä löytämään ne hyvät välit sieltä keskustasta, minne syöttää, niin sieltä sitten niitä ratkaisevia syöttiä sinne maalintekotilanteisiin saadaan paremmin. Varmasti hyvä tulee, jos ne vaan pystytään löytämään. Kyllä varmasti. Onnea voitosta. Kiitos.